Morjes, homma jatkuu. Joo. Viimeksi jäätiin Akroidissa siihen vaiheeseen, että meillä oli jo perä tehty valmiiksi perhoon. Meillä on siellä hela kiinni, pyrstö ja sitten meillä on putti vielä. Eli nyt perho jatkuu seuraavasti. Eli aletaan ilmeisesti tekemään runko. Eli nyt tehdään runko seuraavaksi. Eli nyt tosta koitetaan taas, nyt ei tarvii niin hirveästi käyttää sitä materiaalia. Eli suunnilleen 10 sentin pätteriä. Ja muistat sen, mihin se kierre aina kiinnitettiin? Joo, kyllä sä oot mua niin monta kertaa potkassa, että kyllä tää niinku alkaa mennä tänne koukun alla. Joo, se on se tärkeä pointti. Ja nyt ei pelkkä kierre riitä, vaan tästä tulee aika räväkän näköinen sidos, niin tästä laitetaan tämän kierteen viereen. Löydän täältä hyvälaatuisen häkilähöyhden noin. Eli runkohäkilä. Joo, annetaan runkohäkilä myöskin taakse. Ja tässä on taas tää sama juttu kuin tehnyt aikaisemminkin. Eli kun höyhenössä on tavallaan vatsapuoli ja selkäpuoli. Kun sitä katsoo näin, niin se on toiset puolet pulloja, eli se on vatsa, toinen puoli on selkäpuoli. Ja mä otan 2 sormella taas tuolta kiinni. Pistän tämän selkäpuolen nojaa etusormeen vastaan ja vedän sen tosta läpi. Eli mä tuplaan tän samalle puolelle. No. Tää näyttää helpommalta kuin se on. No mä huomasin kanssa. Kyllä siltä alkaa sojottaa. No. Sitten kun mä oon ne kaikki kääntänyt samalle puolelle, otan taas täältä tän kärkikolmio. Nyt mun ei tarvitse sitä leikellä, kun se mahtuu kokonaisuudessaan tänne rullon alle. Niin. Sitten seuraavaksi me dupataan. Ei dumpata, dupataan. Eli tehdään tähän valkoiselle langalle. Valkoinen lanka on siitä hyvä, että jos meillä olisi musta nyt tuolla alla, me dupattaisiin siihen päälle oranssiin. Ja sitten kun se perho kaastuisi, niin siitä tulisi sellainen likas ja oranssi tummenis. Ja nyt me käytetään valkoista lankaa, niin se pysyy koko ajan kirkkaana. Ja tätä ei käydä mitenkään paljon tarvii ottaa. Tommonen pikkusormen päänkoinen paane riittää. Sitten mä otan tästä tämmösiä ihan pieniä nippuja. Ja pistän ton etusormen ja langan väliin ja sitten mä pyöräytän tällä peukaloa vasten sen. Se muuttuu tommoseksi köydeksi. Niin tätä kutsutaan duppaamiseksi. Niin tässä voi varmaan käyttää sitä asennusräkääkin joskus apuna. Ei, tässä ei kyllä saa. Ei, koska se rupeaa silloin luistaa, että se tulee sieltä. Se rupeaa niinku pyöriä semmoiseksi omaksi köydekseen. Se ei mene ton langan ympärille. Okei. Okay. Sitten tästä saa pitkän pötkylä duppailla. Sitten sitä voi välillä katsoa, että arvelee, että se on liian sopivan kokoinen, niin voidaan hissukseen pyörittelee sitä. Onko tällä materiaalilla väriä? No ei oikeastaan, että meillä on tässä nyt hyljettä, mitä me käytetään. Mutta kaikki keinomateriaalitkin käy, mutta ihan niin kuin jos perataan näihin, halutaan sitä alkuperäisistä materiaaleista, silloin on aina hyvä. Tuliko tää nyt tuohon puoleen väliin? Joo. Ja nyt tää ei ole ihan puoliväli, se on vaan puoliväli vähän takapuolella, koska meidän pitää laskea taas tänne tilaa niille häkilöille. Alright. Eli mitä tuossa mä sanoisin nyt, olisi toi välimatka. Suurin piirtein on koukun kita tuosta putista seuraavaan. Joo. Sitten mä pistän kierteen. Eli sitä häkilää ei vielä tuu. Ei vielä. Ensin tuo aina kierre. Siinä on 4 kierrettä. Se tulee aika tiukalla. Joo. Se on aika tuuhe. Siinä on 5kin voi laittaa. Tässä ei mitään semmoista sääntöä. Se on vähän niinku. Ja heti sen taustapuolella mä kierrän ton. Aivan tohon, että se kiertää ton langan takapuolella koko saman matkan, mitä toi meidän kierrekin. Joo. Ja tähän lopetuskohtaa 2 kierrosta. Tää ei saata kalahampaita hirveän kauan kestä. No kyllä tää itse asiassa kohtalaisen hyvin kestää tääkin.
Ja aika pitkää häkilää. Joo, no sitä voi sit vähän, jos tulee liian pitkä. Meillä nyt on vähän tommonen heikkolaatuinen toi meidän häkilä, että siinä on aika mallissa jo pitkät valmiiksi. Me voidaan vähän painella sitä tälleen taaksepäin, niin se ei näytä sit niin. Tai parhaat on niin blokattu. Niin, tai jos nyt ihan totta puhutaan, niin kyllä aika heikko laatu. Okei. En väittele. Sitten seuraavaksi tehdään toinen putti. Eli tähän tulee keskelle putti kanssa. Eli sama juttu kuin viimeksi. Ja samasta matkasta. Se mieluummin aika lähellä samasta kohdastakin, niin saat suurin piirtein saman kokoiset niistä. Käytetäänkö näitä nykypäivänä vielä kuinka vai onko nämä Kyllä lähinnä hifistelyä sitten? No joo, siis on kalastajia, jotka käyttää pelkästäänkin klassisia. Mut mä käytän sanotaan näitä silleen sulassa sovussa aina silloin tällä modernimpien luomusten kanssa. Nyt tämä etuosa perhosta muuttuu nyt vähän vaikeammaksi. Eli meille tulee sinne 2 kierrettä. Me laitetaan ensiksi litteen. Ja nyt tää litteen, tää on toiset puolet kultainen ja toiset hopea. Niin jos me halutaan tästä hopea, niin sen pitää tulla tänne tätä koukkua vasten. Niin nyt kun tää kääntyy tästä näin, niin se hopea tulee ensimmäisenä. Aivan. Jätetään se suurin piirtein millin päähän tosta putista. Jätetään sinne millitilaan. Sitten, että jos käytetään sitä ihan samaa, mitä me käytettiin tuossa takaosassa, Eli myös kierteenä. No, tuosta. Nyt saadaan siihen, ja suoraan se siihen päälle. Mutta sillä erotuksella, että me viedään tämä pyöreä, niin loikotaankin tästä tämän litteen yli tänne toiselle puolelle ja viedäänkin tää yhtäkkiä tää litteen, tai anteeksi tää ovaali, eli tää paksumpi näistä, niin viedään perälle, jätetään tähän pieni tila, se selviää kohta, että miksi. Sitten laitetaan mun mielestä ehkä hienoin perhosidonta-materiaali, joka on nimeltään haikara. Ja nyt nää on tämmösiä, tässä on samalla sullekin. Kiitti. Pistetään tosta. Ja täältä stripataan nää tyvestä tämä höyhen untuva pois. No. Ja sitten aivan sama juttu kuin noissa muissa, eli otetaan toi pelkkä kärki tuolta. Ja pidetään varovasti kiinni ja sitten käännetään nämä pitkät siikaset samalle puolelle. Tää on aika hentasta. Äläkä katkaise sitä, ne on kalliita. Ei tulisi mieleen. Jos on ongelmia, niin ota sitten häkillä piihdit tosta, ota siitä tyvestä kiinni, se helpottaa sitä. Ja nyt mä leikkaan tän näin. Ja nyt mä kiinnitän samalla lailla kuin ton oli se ovaali kierre, eli myöskin tämän vien ihan tänne peräänkin. Hyppään tän litteen yli ja kiinnitän sen näin. Ja nythän me ollaan sitten seuraavaa työvaihetta. Joo, mä jään tuhraamaan tätä haikaraa vielä tähän kiinni. Ei muuta, jatketaan seuraavalla kerralla. Morjes. Moikka.